Siis oot. Joo, mut Krista, me... No tuu heti kun pääset. Kuuluuko? Oota, täällä alkaa joku juttu. Nähdään kohta. Ilmeisesti. Hei, kello on 6 ja nyt on aika illan päätapahtumalle. Eli teille pitäisi tuoda semmosia lappuja sinne pöytään. Tällaisia. Ja jos haluatte osallistua, niin ottakaa sellainen lappu. Ja kynä. Joo, hyvä. Siitä yksi lappu tännekin. Kiitos. Mulla on oma. Noniin, ei mitään. Ohjeet tulee just tuolta. Tässä on mennyt aika kauan aikaa, että ei ole näin isolla porukalla saatu kokoontua. Ja se voi herättää aluksi vähän jännitystä. Mutta säännöt on niin helpot, että niitä ei tarvitse jännittää. Eli jos olette saanut lapun, niin kirjoittakaa siihen 2 luonteenpiirrettä, mitkä kuvaa teitä itseänne. Sitten nousette pöydästä, lähdette kulkemaan täällä ja etsimään toista ihmistä, jolla on samankaltaisia luonteenpiirteitä. Tsemppiä. Moi. Mitä sulla on? Mulla on huomaavainen ja avoin. Okei. Mulla on spontaani ja luova. Paitsi en mä tiedä, onko noin hirveän luovia. No joo. Joo. Sori, oot sä mukana tässä? No nyt on joo. Mun piti nähdä täällä kaveriin, mut se jätti tulematta. No mitäs sulla on siinä lapussa? Spontaani ja luova. Mitä sulla on? Kilpailullinen ja hyvä tilannetaju. Onks hyvä tilannetaju luonteenpiirre? No, en mä tiedä. Piirreksä jotain? En mä tiedä. Jotain mä vähän koitan piirrellä aina kun aikaa on. Siistiä. Mä oon Leo. Minne? Oli kiva tavata. Mä lähden. Sullekin riitti. Joo. Alkoi riistäytyä meno vähän käsistä. Tulihan joku selvittelee sitä. Joo. Paarimikko soitti just jollekin kun lähin. Toivottavasti olisi rauhallinen kotimatka. Se on aika aikainen aamu huomenna. Toivotaan. Mihin päin sä oot menossa? Mä asun tuolla Punavuoressa. No mennäänkö samaan matkaan? Joo. Mä voisin käydä vielä nopeasti tässä kaupassa. Joo.
muistaakseni se sun kyllä lentämään pari metriä. Olen nähnyt, kun sä otti tuosta pinnasta vauhtia, kun on parikymmentä metriä lisää. Mitä sä haluat? Mitä sä meinaat? Niinku, mitä sä haluat elämältä? Mitä sä haluaisit tapahtuvan? En mä tiedä. Tai kai mä vaan haluaisin kääntää ton musantekojutun oikeesti työksi. Soita joku biisi. Mitä, oliko se muka siinä? Toi on vaan demoni, ei se oo mitään parasta kunnolla. Se oli oikeesti tosi hyvä. Kiitos. Haluatko sä tehdä tota? Joo. Kyllä mä haluaisin tehdä taiteesta itselleni työn. Se on aina ollut yksi juttu, missä mä oon kokenut olevani hyvä. Onko sä näyttää mitään, mitä sä oot tehnyt? No tossa on jotain. On tosi siistiä. No vaan luonnoksia, ei ne ole mitään valmiita teoksia. Silti. Wow. Onhan elämässä muutakin kuin vaan työt. Kyllä sitä toivoisin, että kaikki muukin olisi hyvin. Että olisi onnellinen ja terve. Että ympärillä olisi ihmisiä, jotka rakastaa ja joita voisi rakastaa takaisin. Niin. Pitäisikö lähteä? Kello alkaa olla aika myöhä.
Oli kiva. Niin oli. Toivottavasti saat nukuttua ennen sun aikaista herätystä. Hmm. Hyvää yötä. Öitä. Thank you.